Moi, olen Ville ja istuskelen tässä keittiön pöydän ääressä vähän jo pikkujoulutunnelmissa, niin kuin kuvasta näkyy. Miksi Jumala valitsi Joosefin osaksi pelastussuunnitelmaa, pelastushistoriaa? Yhden vastauksen siihen antaa Matteuksen evankeliumin alussa oleva Jeesuksen sukuluettelo. Teksti alkaa näin: Jeesuksen, Kristuksen, Daavidin pojan ja Abrahamin pojan sukuluettelo. Eli oli tärkeää se, että Jeesus on ensinnäkin Abrahamin poika, Abrahamin jälkeläinen, koska Abrahamille ja hänen jälkeläisille oli annettu suuret lupaukset ja ennen kaikkea Abrahamin siemenelle, jälkeläiselle vielä yksikössä, oli annettu se lupaus, että hänessä tulevat kaikki maailman kansat siunatuiksi. Toiseksi oli tärkeää se, että Jeesus on Daavidin poika, Daavidin jälkeläinen, koska Jumala oli luvannut Daavidille, että hänen sukunsa tulee istumaan aina valtaistuimella. Ja sen perusteella odotettiin, että kun sitten kerran tulee luvattu Messias, suuri vanhurskas kuningas, niin hän on ja hänen täytyy olla Daavidin jälkeläinen. Ja niin sitten tässä sukuluettelossa mennään sukupolvi toisensa jälkeen läpi Abrahamin jälkeläisiä. Jossain kohtaa todetaan, että Iisalle syntyi Daavid kuningas. Ja sen jälkeen sitten ruvetaan puhumaan tarkemmin vielä Daavidin suvusta ja Daavidin jälkeläisistä. Ja sitten sukuluettelo päättyy näin. Ja Jaakobille Joosef, Marian mies, Maria synnytti Jeesuksen, jota sanotaan Kristukseksi. Eli Joosef oli tavallaan se linkki, joka sitten yhdisti Jeesuksen koko siihen edeltävään Abrahamin ja Daavidin sukuun. Vaikka Joosef ei ollut Jeesuksen biologinen isä, hän oli kuitenkin Jeesuksen, sanotaan, adoptioisä ja juridinen isä. Ja sitä kautta, kun kerran Joosef oli Abrahamin ja Daavidin jälkeläinen, niin myöskin Jeesus oli Abrahamin ja Daavidin jälkeläinen. Ja siis se luvattu kuningas ja kansojen siunaus.